Niin, eli kaikkialle minne sä katsot, niin se kuvaa siitä. En tiedä, se osuu tuohon kameran linssiin. No se on vähän huonompi juttu. Se pyyhkästään pois sitten. Eli jokainen osuma pyyhitään pois, kun tullaan tahanaan. Ja sitten alaspäin ne piiput. Katsotaanko me se Jami ottava filmi sit, kun me syödään? Varmaan myöhemmin. Se tulee nettiin jossain vaiheessa. Joutuu tekemään sille vähän töitä ottaa sitä sieltä. Hei, onko teidän kaikkien vesipullot nyt jossain ihan tuolla alhaalla varmaan? Mä voisin tuoda ne tähän. Ota tuohon grillille ne vesipullot, niin pidetään tää sellainen, että tässä on pykset vaan tällä tavalla. Se on pikkunappi nyt. Mutta kummalle puolelle menee? Hei, pojat, tulkaas tähän riviin kaikki nyt kaikki. Kokeillaan, että ne toimii kaikilla. Jos ei saa sitä varmistinta pois, niin mä otan pois sen. Eli painat sieltä. Älkää tulko rinkiin, vaan siihen. Tähän näin sankarin viereen riviin. Sille, että teillä on vähän tilaa, ettei ole ihan kiinni. Tänne jatkoksi vaan. Valitsenko mä nyt puolen? Joo. Hei, maahan. Sano. Jokainen tietää, että se laitetaan siitä vähän niinku Jos se osuu haulikko ja vieressä ja sitten se osuu siihen puuhun ja sitten se roiskuu tähän. Ei roiskeita ei lasketa. Pystyn lataaminen oli tässä ja takakahvassa. Vedetään yksi kerta taakse ja takaisin eteen. Se on ladattu kokeilla ampuussilla. Se tullut ladan. Tai sit sulla on varmistin päällä. Mun timing. jokainen ampuu yhden. Mun ei ammu. Mäkin jään tohon. Varmistin. Ei oo tuolla. Lataa. Mä latasin. Ja sit näin nyt. Älkää ampuko muuta kuin se yksi vaan. Joo. Mulla ei jotenkin toimittaa. Täällä on jäänyt toi. Kokeilles nyt. Täällä on jousi jäänyt eteen. Okei, joo, mä en muista laittaa sitä. Onks niissä kaikki jouset laskettu? Joo. Ja mulla on näin. Iska, sä oot laittanut näitä liian vähän tänne. Ei oo. Näytä. Sieltä tulee kuulla. Mä laitoin ihan yhtä paljon kaikkia. Eteen vedä. Tässä on Onks kaikilla se jousi? nyt 21. Nyt laukas. Nyt toinen joukkue tohon noin. Ja Toinen sinne ylös. kaikilla ase toimii. Joo. Kaikilla toimii. Hyvä. Alaspäin. Tässä on tämmönen, minkä mä löysin. Kato. Aikuisten kuulla. Niin kato. Heitä se. Mulla varmistin päin. Huuda sitten, että onko valmista, niin vastaatte, että valmista. Jonka jälkeen mä huudan, että pöytään. Tuossa on aikuisten kuule. Siellä on vähän enemmän maalia. Onneksi on tämmöiset hyvät synttärit. Tässä on meidän jenkin, teillä on notkeet. Tämä maksoi varmaan aika paljon. Häh? Tämä maksoi varmaan aika paljon. Mikä? En mä tiedä. Tämä on 1000 euroa. Ei se niin paljon maksanut. Häh? Tää synttärit ehkä maksaa 1000 euroa. Ai nää synttärit. Mitä meidän piti huutaa? Valmista vai? Jep. Okay. Valmis! Hei! Tuolta tulee! Hei! Täällä on yksi. Tuolta tulee. Siellä on. Siellä on. Hei, tuolla on yksi.
Joo, tiedän. Oi, täysosuma! Oi, oi. Ootko huomannut ketään? Joo, veikin tuolla. Ok. Mä oon tappanut yhden tai kaksi. Mä oon tappanut kaksi. Eli ohi, pojat! Mitä? Eli ohi! Kuoliks kaikki? Peli jatkuu, se on siellä yksi vielä. Ei Veeti oo! Ai vitsi. Mun loppu kuulat. Mun loppu kuulat. Vitsi, se oli hauskaa. No nyt Veeti taistelee. Kato mikä tää. Bing bang bing bang. Yes, se oli niin hauskaa. Ota sinne poulalle se pystyy. Ei ladata se uudestaan, niin sit... Mulle Mä yritin ampua, mut sit mut ei ampunut ja mä koitin ladata, niin se ei ladannut. Kyllä se toimii. Se oli varmistus. Kokeilin äsken. vois mä laittaa nyt itse. Mä laitan. Osuuko Noin 3 on ladattu. Vitsi, se on hauskaa. Nyt on hyvä käydä juomassa välissä ja ota maski vaan sankarikin pois päästä. Mä etin mun kypärä tunnistaa siitä, että se ottaa mun maaliin siinä yhdessä kohdassa. Jota ammun.
varmistin on kunnolla. Oota mä katson, että... Nyt on varmistin on kunnolla. Joo, on. Yes! No niin, lähdetään. Let's do this! Kunnolla. Hei, aikuisen kuulla. Mitä? Se meni rikki. Hei, kuka tänne? Huudetaan nyt valmis. Huudetaan nyt se. Valmis! Valmis! Se sattu korvia suut. Ja niin huudetaan sille valmis. Valmis! Valmis! Alko vai? Alku. Kuva jänni. Oliver. Oikeesti vitsi tää on hauskaa. Kuinka paljonkohan tää nyt maksaa? 60. Ei kun täytyy. En mä tiedä. Valmis! No niin alkaa. Ei vielä. Joo. Sakke, vasta kun huudetaan. Ne huusit on. Ei. Miksi ei Se oo? oli Sampo. Hei, ryhmä. Ryhmä. Tää tuottaa onnea Hei. meille. Nyt. Haa! Yes.
Ei. Sekin possu. Mistä se sattuu kuompita? Osuuko Jani? Saatko täällä veti? Osuuko? Vai loppuuko? Osuu! Osuu! Osuuko? Mulla osuu! Oota! Osuuko veti? Ei saa kirjoittaa. Veeti mulla osuu! Jep! Odota. Noin. Otas vielä vyö siihen, ei kun toi vyökin. Ei kun mikä pyssy niin. Noniin, hyvä. Sitten vaan painat sen Minkä? varmistin pois päältä. Tämän. Kummalta puolelta? Niin se on nyt palla. Okay. Joo, me otetaan täältä. Oliver! Ei saa ottaa maskia pois! Ei mitään muttia. Ei mitään muuttia kentällä, ei oteta sitä maskia pois päältä. Menee maski väärinpäin. Kami, kato. Joku just tohon. Kiva. Eli äkkiä sinne lähtöpaikalle. Kiva. Valmis! Valmis! Me pitää ottaa kolmiossa. Lähti! Peli käy. Hei! Hei, tuu tänne! Missä on? En mä tiedä. Tuolla, se juoksee. Se oli kyllä siellä. Mut se on varmaan tuolla alhaalla. Mennään sinne kai. Tai mä aina sinne. Tuolla menee joku. Tuolla on. Väistä! Mä en näe mitään. Mä en näe. Veetti on saanut. Ei hitsi, kun on kuuset on tossa edessä. Kato tuolla. Tuolla. No niin. Mitä? Tuolla on joku. Juosta äkkiä tonne labyrinttiin. Ei, tuolla. Niin, juosta äkkiä labyrinttiin. Meiltä on saarrettu. Mennään labyrinttiin. Ei mennä. Saat vielä osumaan. Hei, vaso.
Let's go! Tätä on vielä pari tuntia tätä hauskaa. Niin. Oikeas vitsi, tää on hauskaa. Mä oikein yllätyin tästä. On tätä vielä kuikkaa. Niin joo. Valmiis! Valmis. Tätä on pari tuntia. Ei oo, ei oo pari tuntia enää. On enemmänkin. Niin, koska me ollaan kotona parhaillaan 8. Mä löysin maasta. Ja me lähdettiin jotain 3. Puoltakin. Niin ollaan kotona. Ei, puoltakin kotona. Noniin. Alhaalla. Sieltä sitä näyttää. Ok. Noniin, onko väli käy? Esteiden kautta mennä. Oletko päätynyt sen videokameran päälle? Joo, se on. Ja sinne vaan esteiden. Ei voi noin olla, kun joku ampuu sitä. Tiedän. Mä kattelen. Ja seuraava sinne puun viereen sinne puu esteen kautta. Mä vähän väijyn tässä. Noniin. On. Kukas? Kuka? Mulla meni toho. Kuulla se ei. Noniin, mennään. Moro! Moi. Me aloitetaan ylhäällä. Kuinka näyttö? Ei. Ette.
Ei. Missä? Ai. Veeti on pelottavaa. Älä. Onko se Rambo? Reino on Rambo. Valmis! Valmis! Valmiit! Valmis! Hei, me ollaan nyt parit. Hei, mä näen tuolla liikettä. Mennään mekin. Mä tuon. Veeti on tuolla takana. Veeti tulee. Mulla on sun päälakee! Ai hitsi! Meni tohon. Tää hetkessä alkaa tähän mun kaverit. Pidätte kädet pystyssä. Kattelet sinne missä kaverit menee. Saat videokuvaa siitä. Lasketaanko muuten se, että jos kaveri ampuu sua? Joo, Vahingossa. lasketaan. Okay. Ja on samalla puolella. Joo. Kato vaan sinne tonne päin, missä noin pelaa. Voit pitää tänään. Pistä toi tohon olkapäälle noin. Se on mukava. Oikees mulla tulisi suoraan tänne. Joo. Päälakee. Mä nyt, what? Mitä tapahtuu? Se meni jotenkin siellä. Se meni tohon. Ei oo väriä vaan. Ei. Mulla on ihan keltaiset kädet. No voit mennä laita varmasti päälle, kun ei tästä muuta nyt näy. Okay. Iskä! Mulla osuu tänne päälakee. Tuliko sielläkin? Yes. Vauvanpulkkaa! Niin, mä huomasin sen. Täältä on löytynyt vaikka mitään tältä alueelta. Niin. Tulee silloin alla, kun sä kuolet. No niin, mennään. Ampuu tästä ylös, sit tulee ampuminen juo. Ei tuu suoraan alaspäin. Toimiiks toi auto, mikä tuolla on? Toimiiks toi auto, mikä tuolla on? Ei, kun se on rikki. Okay.
Jamin pari. Tai oot sä nyt Jamin pari, mä ja Oliver ollaan. Et ei mennä 4, vaan mennään ainakin 2 parien kai jonnekin. Kierretään ja tavataan yhdessä paikkaa. Jossain. Missä tavataan? Mennään ihan sama, mut ollaan piilossa. Tavataan ladossa. Joo, mut et meitä ei nähdä. Mihin aika? Et voidaan olla jossain piilossa kyttäämässä. Ami. Tavataan siellä, kun kaikki on tappanut yhden. Tai no. Mennään tuossa. Ei eli oikein. Onko? Valmis! Valmis! Siitä tuo ammu. Väjä, Jami, seuraa mua. Hei, tuu tänne. Eikä tänne. Sakke, miksi mun pitäisi seurata sua? Koska me ollaan pari. Ei pidä. Me voidaan olla vähän hajaantuneita, mut niin, että me nähdään toisemme. Hei, tuolta tulee Lauri. Otetaanko seuraava erä mulla tossa toi vihreä kangi? Tuolla tässä katson, tuolla vihreä tynnyri. Joo. Elikkä ilman kun mä jäykän tätä kangia vastaan. Elikkä siinä pitää miettiä milloin tällaista. Erä eteen. Työnnä Jami eteeseen aina. Työnnä eteeseen. Työnnä eteen Jami. Mikä? Noin. Veeti. Jep, siellä on Veeti. Veeti ei oo nähnyt mua. Ei. Jumala, se tulee. Panokset loppu! Aloittavat voittikaa. Otetaanko tää pois? Onko se pois päältä? Anna olla vaan.
Se ei ole pois päältä. Joo, on alla vaan. Siinä! Mä tulin täältä takahakit kotiin. Ja mikään ei osu. Täällä on joku Rambo. Kaikki osu. Se on mun. Mikä ei Okei. räjähdä. Okei. Se on päällä. Joo, on alla. Sitä, mikä ei Tarkoitus. Täällä ei ruoan Rambo. Ei tää ole sitten. Miksi se on tarkoituksella? Mun lukee täällä. Tää oli tää kiva. Oliver Rambo taisteli. Älä koittaa tuota isoa. First blood. Se on taas sunasetta. Tehdään niin, että Lopuksi vasta. lopuksi vasta joo. Nyt sitten tehdään sellainen kiva muutos tähän pelihommaan teille. Kuunnelkaa. Tuossa männyn juurella on tollanen pensakannu, vihreä. Sitten kaikki on nähnyt, tuolla on se tynnyri, se vihreä, mikä on tuolla Viljakulmamoilla. En oo nähnyt. Käydään katsomassa se sitten. Niin. Lähtekää kaikki katsomaan, niin tiedät. Toi päällä edelleen. Niin mitä? Sytytellään se palamaan vai? Ei. Toi on päällä edelleen toi kamera. Ai tarkkuuskisa. Maski päähän ja menoa. Se on vieläkin päällä toi. Joo, saa olla. Laitat päähän ja menoksi. Mä en ymmärrä kyllä, koska tosta meni vaan turhaa akkua. No. Mä pakkin sen sitten kuitenkin sieltä. Siellä oli kato teidän juttu, kun te olitte tässä nää äsken, niin se näkyy kaikki sivussa. Mun Tiikko tulee sun eteen. Hei, Sakke tuu, mulla on suunnitelma. Tulkaa. Älkää tulkaa. Älkää tulkaa tänne. Veeti. Veeti, älä tuu. Onko siinä yhdessä pystyssä nyt kuulija? Tulla kädet. No niin, tulkaa. Eikö se ole sulla siellä mukana? Menee tuonne latoon heti aluksi. Ja kaksi menee latoon ja kaksi yrittää saada kanisteriin. Koska sit, jos sinne tulee joku jarras, hyppä, niin kuin toisella puolella, me voidaan ampua se. Ne ketkä on siellä ladossa voi ampua sen. Ja jos sieltä tulee oma puolella, niin ne voi puolustaa sieltä sitä. Okei. Eli kaksi menee latoon ja kaksi hyppää. Mä en Sakke mennä latoon. Okay. Hei hajaa. Kenen maski täällä? Mene maski. Mun. Mä oon ihan tässä. Ei piippu täällä nostaa yhtään ylöspäin. Piippu alaspäin, kun lähdetään tästä liikkeelle. Tolleen niinku toi. Elikkä kun otatte sinne pöydälle, laskette se piipu alas. Eikä niitä haavereita. Sakke tuu. Mitä? Sakke on meidän. No niin, toinen joukkue voi lähteä sinne ylös menemään jo. Missä se nyt on se kanisteri? Tässä näin. Tuosta männyn juurella. Ok. Ok. Ai. Ai. Hei. No. Mik? Mistä se tuli? Maasta. Näin Oliver sanoo. Joo. Te muut puolustatte. Valmis! Mitä me puolustetaan? Sitä tynnyä. Valmis! Me mennään hakemaan kanisteriin ja noin menee latoon. Ok. Oliver, menee jo valmiiksi. Väli käy. Joo. Mä latasin jo mua se. Sattuko? Mitä tapahtui?
No No joo, kun noilla on toi lähempänä. Niin, teillä on nyt tällä kierroksen lähempänä. Häh? No joo, mutta kun Aatu kaatuu. Ei mitään muuta kuin nyt jäi vielä kuulia, niin äkkiä toisinpäin. Täyttämään. On mun vielä pari kuulaa. No. Ei tarvitse täyttää. Mulla on 6. Nyt siellä on 5. No niin, mennään. Ootko? Sakki, nyt me ollaan pari. Viedään saman tien se. Joo, nyt. Mä en Oliver haetaan. Eikö mä en oo Aatu? Joo. Ei kun mä haluan hakea tota. Häh? Mä ja Sakki haetaan nyt ja mennään Katja latoon. Mä en halua mennä latoon, siellä vaan kuolee. Mennään kaikki hakee sit kanisteriin. Joo. Yhdellä on muut suojaa. Okei, mä suojaan. Valmis! Me ollaan kanisteri. Jami hakee. Valmis! Ja Aatulla on kanisteri, muut suojaa Aatu. Tai. Miten Aatu? Nopea sit korjattaa. Me suojaa. Me suojataan. Mikä eteenpäin? Hei, tuolla! Eteenpäin. Yes! Mun pitää täyttää. Mä voin täyttää itse! Se oli paljon helpompaa kuin oltais itse. Ei oo silloin. Tää lipurista on vähän liian helppoa ne, ketkä on alhaalla. Niin, no joo. Kummatkin sai. Mä olin just vikana mukaan. Hetkinen, kumpi te voititte vai? Joo. Mä siis jo ammuin tyyppejä, mutta ei se räjähdä. Ei ne vaan räjähdä. Latositko se? Sori Reino. En mä oo Tää oli liian löysä mulla. Oliver sanoi, että ladaatte ekana pyssyt valmiiksi. Mulla oli ladattu. Mullakin oli valmiiksi jo ladattu. Mikä? Tää. Mun mielestä mä en ampunut kertaakaan. Mä ammuin nyt 2 kertaa. Mä en ampunut. Mä ammuin aika monta kertaa Sampoa. Mulla puuttuu pari. Multa puuttuu kaikki. Oikeesti mä olisin ampunut Sampoa, mut kun tää ei ampunut. On nyt ton kanisteri saanut kerran jo. Koska tuo jala. Joo, me ollaan normaali nyt. Niin. Hei, eikö se pistää latauksia, Sakki? Normaali on kiva. Niin jo. Älä. Kivempaa kuin tää. Älä. Koska tässä on toisilla lyhyempi matka. Älä. Jos se pistettäis tonne latoon, niin sitten kaikki saa. Niin, mut silti tää on tylsää. Lauri. Silti tää on tylsä. Mikä? Tää Onko joku asia, miten ne pitää täyttää? Noi, mun mielestä. Mun mielestä Siis onks tää hauskaa? Ei, onko? on se. Meneekö? Tää missä on mun? Miksi? Sä pitäisi kavita tänne. Tää oli itse asiassa mun idea. Eiks tää oo täynnä? Mulla on vaikea saada. Mulla ei ole. Ei se ole. Sulla on tää Ebi, mikä menee tolla. Mulla on tällainen kova. Mullakin. No ei tässä monta erää enää oteta. Ei oo. Sitten kun on loppu, niin sitten ei oo palloa enää. Sitten on ruoka-aika. Ja sitten loppuu vai? Varmaan 1 tai 2 erää. Ei käytetä paljon näitä palloja. Ei tarvitse käyttää kaikki, jos on nyt jo nälkä. Ei! Se lopettaa jo. Ei! Paitsi ettei mennään. Haave. Me ollaan ylhäällä Oliver. Oikeesti tää mun kypärään on sisällä tullut. Kato, siisti. Kiva. Hei, saa mä nyt! Saa mä nyt! Koska me voidaan vetää toinen matsi, jos on enemmän palloja. Saa mä nyt! Mä en oo ikinä. Otetaan ne kahta. Mullakin on yksi taas. Ei! Ei voida. Joo, koska sit voidaan vetää enemmän. Me saadaan enemmän palloja. Ok.
näin muuten ne hajoo. Nää on niin kupita. Isoin sitten on pehmeä. No niin, Juuna. Ota. Niin mennään. No niin, jätkät, mennään. Ei Ootu. Oli Jami ja Oliver. Ja Aatu, mut tunnistaa tästä. Mistä? Oliver on nyt pari. Mä oon nyt kuka? Onks se Riino vai Sakke? Tää. Mä asun Jami. Aka, mihin mennään? Mä ja Aatu ei ainakaan mennä tonne vajaa. Ei niin. Ei niin. Hei Sakke, tässä on taas pallo. Ei nyt torppaa. Noniin. Valmis! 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 Lähtikö se? Lähtikö se? Jami, valmis, tule. Valmis! Valmis! Oliver, tule. Ei Sakke mennyt sinne. Sakke! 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 Mitä? Mä pidän. On 2. Onko 2? Kuka tää? Ongelma! Aatu! Aatu! Varo! Se ampuu! Kuka siellä on? Reiska. Varo! Varo, Jami. Kato, kato. Onko niitä 2? Menee. Kill. Double kill. Varo! Sitten oikean tuoksi. Varo! Missä on? Reiska ampuu. Reiski on tuolla. Oi oi! Mitkä sieltä tulee? Aka! Oikees mitkä sieltä tulee? Oikees nämä juokse siellä ja sit sieltä tulee vaan jotain. Ai vitsi! Tapetaan veeti. Oota vaan, mä katson äkkiä se kamerasta. On se pää. Sitten saadaan nähdä toi hieno
Menkää kaikki 3 eri kautta. Älkää menkää samaa reittiä. Yksi tuolta päälle, toinen tuosta keskeltä ja 3 täältä. Jos mä jään tähän. Jos ne tuolla takana on, niin me tästä. 1 menee tuosta ja 2 menee tuolla. Hei, mä jään tähän, niin sitten jos se tulee tässä, niin mä ammun Ei se se. pääse, jos pojat menee tonne. Loppuks. Joo, panokset loppu. Panokset loppu! Panokset loppu. Hei, mitä voi? Jätäs! Miljoona kertaa. Reiska, vitsi mä vedän siellä jotain ihan... Jami, saanko mä tonne sen? Häh? Mä ammuin veetin varmaan En mä halua. miljoona kertaa. Se on varmaan Ei ammuttu. osunut. Ei kun osui se terä. Hei! Me voitettiin. Aloitetaan alhaalla. Noniin. Noniin, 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 noniin. Maski päähän, kun mennään kentälle. Onks kaikilla nää jutut? Mulla oli koko tasku täynnä kuulia, mä annoin ne teille. Hei. Ei tässä kannata voi. Älkää kerätkö maasta niitä ammuttuja kuulia. Just sanottiin, että... Huudetaan valmis. Valmis! Nyt tässä tulee ramputaistelu. Nyt Mä juoksen kaikkeen läpi. Joo, niin. Mä tein samalla lailla kuin äsken. Hei vihje! Mä vedän kauhean... Hei! Oliver, otin kauhean settiä. Pim, pim, pim. Jos te haluatte kritikalitin, eli 1-3 asis. Koska mä ammuin vetin niin perseeseen, niin ei räjähtää. Ei se kuulu tähän maskiin, niin sit se pois rahtaa. Kyllä se jos kyllä räjähtää tää selkeä. Eikö Saki, jos Saki mun lähellä, nähtäis heti nuomaan. Ei. Yes, yes. Nyt vedetään sellaiset rampot. Nyt vedetään sellaiset rampot, että huh. Noniin, sieltä tulee jo. Vitsi! Missä Sampo?
se loppu? Vitsi se oli hauskaa! Häh? Veti tähän. Sä et saanut ammuttua. Kaikki tulittu mua kaikki kolme. Maailma, se oli. Kyllä mä sain jonkun tapahtuksen. Ootteko valmiina? Joo. Peli käy! Okei. Osuuks se? Oota, tuliksi? En mä sano mitään. Sä saat itse päättää, että oliko se vai eikö. No ei se ole ainakaan tullut. Sampo sama. Sampo sama. Hyvä Jami, sit vaan esteiden kautta mennä.
Mene vaan eteenpäin, mene eteenpäin. Siellä on suojia sulla edessä tossa. Laitat sä sen videokameran päälle? Joo, se on. Hyvä. Mene sinne vaan esteille. Niin. Ei voi noin olla, joku ampuu sut kohta. No kattele. Mene seuraava sinne puun viereen, sinne puuesteen taakse. Sinne äkki. Hyvä. Meni toho. Jami osuu. No niin. Nyt olitte jo vähän kauemmin. Pojat on vähän hengästyneinä tuolla. Ei kannata koittaa totuuksen. Jos osuu selkään, niin silloin melkein kannattaa. Tulkaa nyt, kuka. Meillä on kertakakausi. On, mä oon tappanut. Tulkaa nyt. Pojat menee ylös. Ja toiset on alhaalla. Siellä ne on takana. Ei sä oot varmaan tällaisella kato pelaa. Niin varmaan oli. Joo, niin olikin. Siinä oli toi tötterö päällä. Kyllä. Valmis! Peli käy! Pöö. Hiljaista ennen laukauksia. Siinä on laukausten vaihtoja oli jo. Tää ampuu koko aika 2. Älä lataa 2 kertaa. Mä latasin kerran. Okei. Okay. Tätä saat toista kertaa. Osu! Osuuko se suoraan naamariin? Me yhteen paikkaan, ettei tullut parhaimmillaan yhdessä kohtaa 4. Ja meillä on 4. Noi nauhalliset oli yhdessä vaiheessa kaikki ladossa. Hei, alkaa sitä nyt piirryttää. Hei, tossa on joku vanha se. Joo. Niin mä vähän veikkaan, että jos te olisitte pelannut tällaisilla, niin nää vähän painaa enemmän kuin noin. Ei paljon. Ei paljon painaa. Mä haluan kaikki Tätä painaa. jaksaa hyvin kannatella. Niin, se pari tuntia kun hilluu ton kanssa, niin mä vähän epäilen, että äiskä tää on painava. No, mulla on ilmakivääri, se painaa noin 5 kertaa. Ja, mutta kato, kun siellä ei ole kuulia vielä.
Siellä lyödään se 200 kuulaa. Ja sit kun sä oot siinä vielä sen jälkeen pidät sitä asetta, etkä ilmakiväärillä ole koko ajan Oon mä ilmakiväärissä on koko ajan aset kädessä. tanassa. Mut sillä lailla, että sä juokset sen kanssa. Ja... Kenen toi JVC on? Se on mun. Ai jaa. Mä luulen, että se on... Tän niinku alkaa. Aloitetaan. Ei. Oh, Reisi, mikä sinko? Se on sinko. Se on niinku oikein. Meidän iskällä on kuulaa se.